Moi! Tiedätkö sinä, mikä tämä violetti laatikko on? Se on Empty in a Box. Pieni, mutta tehokas pakkaus, minkä avulla voit etävalvoa muun muassa lämpötilaa, sijaintia, kosteutta ja liikettä. Palvelua hallitaan kätevästi verkkoportaalissa, esimerkiksi tabletilla. Verkkoportaalissa näet, missä omaisuus liikkuu, mikä on kuljetuksen lämpötila tai vaikka rakennuksen kosteus. Älytyksestä saat tiedon suoraan matkapuhelimeesi, jolloin voit reagoida poikkeammin heti. Tämä säästää oikeasti sinulle aikaa, vaivaa ja rahaa. Palvelun käyttöönottokin on helppoa. Avaat laatikon, kytket virran päälle ja laite yhdistyy automaattisesti verkkoportaaliin. Se on siinä. Nyt jos joskus IoT eli asioiden internet on joka yrityksen ulottuvilla, mitä sinä tekisit tällä violetilla laatikolla omassa liiketoiminnassasi?